Moi. Näyttäisin tässä tällaisen jutun, minkä mä tein. Se on tällainen apua vakaa pesukarhu. Ja tälleen. Silloin tuolla hännässä toi rusetti. Se menee lahjaksi yhdelle. Ja tälleen. Se on hassu. Ja nyt se vissiin kyllä heti on purkautumassa täältä, että pitää korjata tosta tassusta. Ei mun muuta. Halusin vaan näyttää. Moi!